Kauhun hopea-aika. Aikakausi, jonka usein sanotaan sijoittuvan 50- ja 60-luvuille. Se kattaa 50-luvun tieteiskauhun monsterit, jossa vampyyrit ja ihmissudet korvattiin alieneilla ja atomipommin herättämillä ötököillä. Ja tietysti on Hammer, joka toi kauhun takaisin juurilleen, tällä kertaa verisempänä ja aivan uudenlaisella tunnelmalla. Hammerin suosiosta johtuen, 60-luvun ajaksi kauhu palasi taas goottiseksi ja tunnelmalliseksi chilleriksi, kunnes vuonna 1968 Night of the Living Dead saapui ja muutti sen ihan uuteen suuntaan. Monet näkevät Night of the Living Deadin elokuvana, joka aloitti koko kauhun uudistumisen, kääntäen sen vain parin vuoden sisällä 70-luvun goreiseen ja ihan omalla tavallaan häiritsevään maailmaan. Muutos, jonka historia näkee The Exorcistin viimeistelleen vuonna 1973. Nämä 5 vuotta nähdään usein hyvin heikkoina vuosina kauhulle, kun Hammer sylki ulos vielä viimeisiä jatko-osiaan, ja se oli nähtävillä, että goottikauhusta alkoi mehu olla poissa. Mutta tuo sanottuna, elokuva, josta tänään puhun, on jotakin, mitä itse pidän klassisen goottikauhun viimeisenä klassikkona, eli The Abominable Dr. Phibes. On vuosi 1925. Dr. Phibes, jota esittää Vincent Price, on entinen säveltäjä, jonka luullaan kuolleen vuosia sitten kaksoistragedian syynä, kun hänen vaimonsa, jota esittää Caroline Monroe, kuoli onnettomuudessa, ja matkalla sairaalaan hän itsekin joutui auto-onnettomuuteen ja kärsi pahoja vaurioita siellä. Hän syyttää vaimonsa kuolemasta lääkäreitä, jotka epäonnistuivat pelastamaan tämän hengen onnettomuuden jälkeen, ja on vuosia kehitellyt suunnitelmaa murhata heidät kaikki. Ja ilmeisesti heitä on paljon. 9 itse asiassa. Jos aiot murhata jonkun, on useita keinoja, joita voit käyttää. Ase, veitsi, mutta ei. Phibes on ihan liian hienostunut johonkin niin tavalliseen. Ja sen sijaan käyttää Egyptin 10 vitsausta raamatusta. Apunaan naispalvelijansa Vulvania, jota esittää Virginia North, hän vierailee herran luonaan ja käyttää ansoja, eläimiä tai muita kekseliäitä keinoja murhatakseen heidät. Esimerkkinä, käyttäessään veren vitsausta, he sitovat lääkärin tuoliin ja hitaasti läpi yön imevät neulan kautta hänen kehonsa veren pois, samalla kun uhri on edelleen hereillä ja tuntee elämän hiipuvan kehostaan. Samalla kun Phibes työstää hullua kostoaan, poliisi tutkii tapausta. Heillä kestää hetki ennen kuin he saavat asioista tolkkua, mutta kun he tajuavat, että kaikki kuolleet lääkärit olivat työskennelleet yhdelle tohtorille, jota esittää Joseph Cotten, he alkoivat pikkuhiljaa päästä Phibesin jäljille. Juoni on hyvin kummallinen, eikä 10 vitsauksen teemaa lukuun ottamatta paljoa poikkea perinteisestä kauhusta, mutta mikä elokuvasta tekee niin erinomaisen on 2 asiaa. Musta brittiläinen huumori sekä Vincent Price. Sanon suoraan, että kaikista elokuvista, joissa olen Vincent Pricen nähnyt, tämä saattaa olla suosikkini. Hänen profiilinsa on niin upea. Musta kaapu, johon mies pukeutuu, yhdistettynä näihin kiven koviin, mutta silti jotenkin eloisiin kasvoihin, jotka vain Vincent Price osaa luoda. Ja hän on tosiaan mykkä, tavallaan. Se selitetään, että Phibes menetti onnettomuudessa puhekykynsä, mutta akustiikkojen ja soittimien tietämyksellään on luonut sen uudelleen ja pystyy nyt puhumaan kytkemällä johdon kaulassaan olevaan sokettiin. Nine killed you. Nine shall die and be returned your loss. Ja jos se ei riitä outoudeksi hahmolle, hänellä on myös joukko animatronics-nukkeja, jotka toimivat hänen orkesterinaan. Tätä tarkoitan elokuvan omituisella huumorilla. Vulvania, joka hänellä on apunaan, on koko elokuvan ajan mykkä ja kommunikoi eleillä. Pakko sanoa, että nämä 2 tekevät yhdessä somaan ja ilahduttavan parivaljakon. Heidän vapaa-aikansa harrastuksiin kuuluvat erilaiset esitykset, kuten tanssi ja italialainen lounas. Tämän katselu on vain jotenkin charmikasta. Poliisit ovat myös hienoja miehiä. Rikoksen päätutkija esittää Peter Jeffrey, hyvin lupsakka ukkeli. Iso tähtilain valoisalla puolella on kuitenkin Joseph Cotten, The Third Manista, Citizen Kaneista ja Shadow of a Doubtista. Sitä ei millään uskoisi, että hänet on saatu tällaiseen elokuvaan, ja mitä olen ymmärtänyt, hänkään ei sitä pitänyt.
Hänellä oli tapana mököttää kuvauksissa, ja myöhemmissä kohtauksissa Vincent Price, joka tunnetaan melkoisena narrina kuvauksissa, yritti jatkuvasti piristää Cottenia erilaisilla jekuilla. Pitipä hän siitä, eli ei. Annan propsit siitä, että Cotten tekee tällä edelleen erinomaista työtä, joka on harvinaista, koska usein tällaisiin elokuviin mentyään näin isot näyttelijät tassuttelisivat vain puoliunisina kohtaustensa läpi odottaen palkkaansa, mutta Cotten ei tee sitä. Siitä huolimatta, että elokuva oli aikoinaan menestys ja nauttii nykyään kulttiklassikon mainetta, sen vaikutus elokuvaan on nykyään tunnetuimpi kuin itse elokuva. Kaksi arvostettua elokuvaa ovat todella vahvasti inspiroituneet tästä, jotka ovat David Fincherin C7N, tai Seven, mikä vitun nimi toi oikeesti on. Ja toisena on Saw, jonka tappaja Jigsaw on kuin kopipastattu Dr. Fibes, mutta vain paljon vakavampana, vähemmän outona ja vähemmän muistettavana. Ensi kerralla kun näin tämän elokuvan, ajattelin, että se on ihan hyvä kauhuelokuva muiden joukossa, mutta on myönnettävä, että se on kasvanut mulla. Nykyään pidän sitä yhtenä 70-luvun parhaimmista kauhuelokuvista ja yhtenä suosikeistani ikinä. Sen charmikkaan musta huumori ja omituiset teemat sopivat meikäläiselle kuin chilikastike kanan päällä. Se käy paremmaksi joka kerta ja katson sen ainakin kerran vuodessa. Tämä on vahvasti suositeltu teos. Arvosana 9.5/10. He tekivät sille yhden jatko-osan vain vuotta myöhemmin. Dr. Fibes Rises Again. Se menettää saman tien ison osan ensimmäisen osan charmista ja fiiliksestä. Fibes tekee siellä paluun ja matkustaa tällä kertaa Egyptiin etsimään taruissa esiintynyttä elämän lähdettä. Samaan aikaan eräs bisnesmies etsii samaa lähdettä ja kaksikölle syntyy eräänlainen kilpaajo, joka johtaa uuteen murha-autoon. Toisin kuin ensimmäinen osa, joka oli enemmän kauhua komedia-elementeillä, niin tämä on enemmän komediaa kauhuelementeillä. Elokuvasta paistaa näkyvästi kiirehditty kirjoitus. Esimerkiksi, murhilla ei ole minkäänlaista selvää patternia. Fibes tunkee miehen pulloon, lähettää korppikotkan yhden kimppuun, käyttää skorpionia ja litistää miehen. Kaikki on täällä vain randomia. Mutta en silti voi olla sanomatta tätä elokuvaa viihdyttäväksi. Fibes ja Vulvania ovat edelleen hyvin charmikas kaksikko, ja heidän vapaa-ajan viettonaan toimivat esitykset ovat täällä moninkertaistettu. Se kaikki on ehkä juustoista, mutta se on hauskaa. Mutta yhden legitisti mahtavan asian voin tästä jatko-osasta sanoa. Musiikki tässä elokuvassa on uskomatonta. Isosta laadunpudotuksestaan huolimatta, koen sen surullisena, ettei jatko-osia tehty lisää. Kolmatta osaa yritettiin monesti aloittaa, mutta kertaakaan se ei mennyt kirjoitusvaihetta pidemmälle. Henkilökohtaisesti olisin löytänyt sen paljon mielenkiintoisempana, jos olisimme saaneet vielä yhden Fibes-elokuvan, kuin päälle 10 Friday the 13th jatko-osaa, jotka tarjoavat loppujen lopuksi vain sen saman jutun joka kerta. No, mennyt mikä mennyt. Onneksi on nämä kaksi elokuvaa, joita katsoa aina uudestaan. Annan toiselle osalle 7.10.